Ja nyt jo tässä matkalla. Niin tollastahan toi on. 40 pakkasta ja tuulee. Saisi olla vähän paremmin vaatteita päällä kuin tällä hetkellä on. Iso koskelot. Jäämeren aallot lyövät rantaan. Hienoja kuvia täällä muuten. Näitä täytyy muuten ottaa ihan napsia kameralla näitä kuvia. Kun ette te kuitenkaan kaikki tänne pääse. En minäkään tänne olisi päässyt, ellei olisi jeesattu ja näin poispäin. Kyllä muuten sanotaan, että näitä luontokuvia kun kyttäilee, niin saa muuten kyttäillä jonkun aikaa. En tiedä miten monta tuntia toikin kaveri, kuka ton on ottanut ton kuvan, niin joutunut kyttäämään. Onko toi sopuli vai mikä toi on? Tunturi sopuli. Niitä oli muuten Utsijoella tuossa joku kerran, kun mä kävin, niin niitä oli ihan sikana niitä sopuleita. Sopuleita oli ihan älyttömästi. Nimittäin autolla ei pystynyt ajamaan, kun kuului vaan semmoinen lits koko aika. Ei niitä pystynyt edes väistelemään. Ja siinä kävi semmoinen homma, että mä olisin väittänyt, että toi on kettu, mutta se olikin naali. Ilmaston lämpeneminen on sen pahin vihollinen, että kyllä siihen pitäisi lähteä kiinnittämään huomiota. Siinä on tunturipöllö. En ole ikinä nähnyt muuten täällä pöllöä. No siinä on ihan kuin nämä poseerais, mutta siis tämä ei voi olla oikea kuva. Mä en oikeasti poron kusema. Mä en usko, että noin monta vetää samaan aikaan. En usko. Siinä on kettu. Siinä on kettu. Ihan kivan näköinen kettuhan tuo vielä kaiken lisäksi on. Se olisi mukava nähdä joskus luonnossa. En ole täällä kettuja nähnyt. Kettu. Siinä on kans tosi nätti kuva. Jäämeren syys myrsky puhaltaa yli tuntureiden. Mennään tsekkaamaan. Se on ollut rankkaa elämää joskus. Siinäkö se on se räihän kalan saamis? Joo. Kenties se ei nyt sitten ole. Mennään katsomaan, minkälaisia näyttelyitä täällä on nyt tarjolla. Minkälaisia näyttelyitä täällä nyt sitten on tarjolla? Täällä on aika paljon. Mä joudun nyt kiertämään nää sitten ihan kamerankin kerran, että tässä nyt paukutetaan sitten muutama kuva kyllä aika varmuudella. Tässä on sirkumpolaariset kansat, se sana ei sano mulle mitään, mutta ykkönen, saamelaiset, ja löytyy tuolta kartalta. Et tässä on koko maailma nyt sitten näytetty ja täällä nurkilla on sitten ne saamelaiset. Saamen kieli on aika jännän kuulosta kieltä, sanaakaan mä en sitä osaa, mutta ei se Jallan musiikki ole mitenkään ruman kuulosta, kun sitä on kuunnellut, niin pelittää. Mitäs tää on saamelaisten nykyiset asuinalueet, niin onko tää nyt sitten täällä punaisella merkattu ilmeisesti? Kyllä sekin kulttuuri pikkuhiljaa vähenee, valitettavasti.
Vanhemman kivikauden nuolia ja keihäs. Se on ollut, ei ole ollut konetuliaseita siinä kohtaa. Mikä hän on? Keramiikan valmistus. Aloitti nuoremman kivikauden Etelä-Suomessa. Miltähän vuodelta tämä mahtaa olla? Ei tässä sanota. Vai onko se vaan siinä rekvisiittalla? Tuskin mä oon mistään löytänyt noin hienon näköistä tänne museoon. Tästä nyt saattaa tulla vähän pitkä video, mutta ei kai tuo haittaa. Ja siinä on savukkeen sytytin siinä viimeisenä, mutta palanutta luuta 5000 vuotta ennen Kristusta. Keramiikkaa. Nämäkin on tosi vanhaa. Luiskennuolen kärki. Mikä on luiskennuoli? Kai se joku juttu on, millä yritetään pyytää jotain ötököitä, ettei tule nälkä. Pronssikattilan reunapala. Savukkeen sytyttimen posliininen säiliö 40-luvulta. Tolloin. Se on vähän kärsinyt, se on mennyt halki, mutta se on joskus joku on sen varmaan löytänyt. Mikä hän on? Ukonsaarin koru. Nämä täytyy kyllä käydä vielä kuvaamassa tästä erikseen. Tässä on nyt tällainen videoläpileikkaus. No niin, tässä on kyllä hieno keksintö. Harmi, että EU haluaa tämänkin keksinnön romuttaa. Varsinkin täällä pohjoisilla alueilla niin tarvitsemme tällaisia lamppuja, mitkä tuottaa myös sitä lämpöä. Semmosta. Palaan vielä tähän osastolle kuvaamaan. Onks toi auki? Mitäs täältä löytyy? Mennään tsekkaamaan tarkemmin. Olisiko se tarkoitus lähteä tästä? Tässä on joku esitys menossa. Tässä ei kyllä tapahdu mitään. Semmonen olisi kiva nähdä joskus ihan oikeasti luonnossa, mutta toivottavasti ei tule päälle sitten, jos törmäämme.
täälläkin menee tällainen video. Esitys. Ei voi sanoa, että saamelaisilla nyt olisi ollut mitenkään huonot maisemat, missä ne on saanut tämän kulttuurinsa rakentaa. Mutta kovaahan se on ollut tietysti, että luonnon armoilla hyvin pitkälti, mutta se on varmaan ollut kovaa ja raskasta elämää joskus 1800-luvullakin. Mutta varmaan antoisaa. Varmaan ollut sitten kuitenkin suht kohta antoisaa. Tulispa tälle reissulle näitä revontulia, niin voisi niitä yrittää katsella. Niin, mun kamerakalustollahan näitä ei pysty kuvaamaan, mutta olisi kyllä kiva päästä näkemään. Taas pitkästä aikaa, kyllähän niitä tuolla etelässäkin on, mutta ei ne ole niin hienoja kuin täällä pohjoisessa. Muistan kyllä, kun 20 vuotta sitten kävin, niin Utsioilla olin jossain parkissa jonkun tunturin juurella, niin siellä näkyi revontulet ja ne oli aika voimakkaat. Siinä on joku otus, ei ole käsitystä mikä otus, mutta aika tuiman näköinen ilme. Mitäs täällä? Ei mitään.
kyllä tämä autos olisi kiva joskus nähdä. Ei ehkä silleen, että silloin pennut, sehän tulee perkele päälle, mutta pitäisi tietää joku karhunpesä ja mennä laittaa sinne webbikamera. Mä en tiedä, jos se herää talviuniltaan, niin siitä ei välttämättä hyvä heilu. Kyllä se on kunnioitusta herättävä otus. Kyllä se talvikin voi kauniin näköistä olla, kuten näette. Aika rankoissa oloissa ne on ne saamelaiset joutunut joskus olemaan. Mutta kauniissa maisemissa ovat saaneet. Kuitenkin kulttuuria rakentaa ja vaalia. Siinä on ahmanpesä lumiluolassa. Se on käynyt hakemassa herkkujen herkun. Se tuo noille herkkujen herkkua. Ja sitten totta kai tämä uskonto, pakollinen uskontotunti. Mitenkään nyt sitten halveksumatta kenenkään uskonnon vakaumuksia, mutta kuinka paljon uskontojen nimissä on käyty sotia ja verenvuodatusta, että voiko se nyt sitten olla niin oikein tuo uskonto? Kun uskonnon nimiin voi tehdä niin paljon pahaa ja se hyväksytään, niin onko se sitten niin oikein? Siinä teille miettimistä. Kyllä on hienoja asusteitahan, kyllä ne herättää toi saamelaisasustus. Onko se kansallispuku vai mikä se viralliselta nimeltään nyt onkaan, niin täytyy sanoa, että kyllä se ihan silmiä hivelee. Siellä on herkkujen herkku. Kaksi herkkujen herkkua. Siinä myöskin valmistuu herkkujen herkku. Tässä mennään jo vähän nykyaikaisempaan meininkiin. Siellä pyörii joku Ylen dokkari. Tässä oli tällainen pikainen läpileikkaus tästä Siida saamelaismuseosta. Tämähän on täällä Inarissa. Jos aihe kiinnostaa, niin poiketkaapa matkoillanne viettämään
muutama mielenkiintoinen tuntinen saamelaishistorian parissa. Suosittelen lämpimästi.